Ja nämä loput pätkät menevät tätä. Monttu aukeaa koko ajan tuonne vasempaan suuntaan. Aikaa näyttää, että auto jymähtää siihen paikalleen, mutta ruoro vetää ensimmäisenä autona. Ilmeisestikin täydet pisteet. Ja nelospätkälle Arne Johannessen. Ja siihen kaivattaa todella syvälle itsensä Arne Johannessen. Se loikkasi tuo auto tuon yhden porttimerkin ylitse ja meni vähän se huonoon kulmaan ja yrittääkö sieltä vielä? Aika uskomattomasti kyllä oli pelastettu. Se Tuukka siellä linta-autollaan jo meni sieltä ilmeisesti insane auto ei päässyt rinteeseen. Tuukalle pitäisi sieltä täydet pisteet kyllä tulla. Se Tuukka tempaisi täydet 350 pistettä. Todella eleettömästi hienosti reuhaa ylös myöskin Martin Mikaelsen. Siellä kyllä nyt kohdellaan kaltoon noita portteja. Täysiä pisteitä tuosta ei voi tulla millään. Ja Ulf Drakenheim vetelee. Ei kuitenkaan tule edes kunnon backflippiä. Oho, sinne meinaa lentää ohjaamoon myöskin yksi pelastushenkilökunnan edustaja. Hienosti nousee pystyyn auto eikä lähde mihinkään pitkään kierimissarjaan. Kisakatsoja palvelee ravintola. Ravintoloista löydät herkulliset ruoka-annokset sekä muut rehdit ravintolapalvelut. Vaikka jallupossua ja pahtuperunoita, pieneen nälkään myös grillimakkaraa, kahvia, kofeiinihimoon ja kylmiä virvokkeita kisapölyn huuhtomiseen. Ravintolahenkilökunta. Ja näin sieltä heilutellaan ilmeisestikin Ulf Drakenheim 75V heiluttelee, että kaikki on siellä kohdallaan. Rankasti hyppää etuakselille, mutta ilmeisestikin tuo tuli suoritettua ihan ok. Taisi mennä ohjauksesta jotain rikki, nimittäin näyttää siltä, että tuo oikean puolen eturengas näyttää olevan sellaisessa kulmassa, että sieltä on kyllä jotain pettynyt. Varmastikin Big Willis joudutaan ottamaan tuolta kaivurilla myöskin ylös. Ja hienon näköisesti rotta siellä kiemurtelee. Eipäs olekaan kuin Siveliuksen Petri. En tiedä, oliko siellä Kuntinilla jotain teknisiä ongelmia, kun Sivelius lasketaan tuonne nelospätkälle ensimmäisenä. Onko sitten Kuntin auto tuolla remontissa sen verran, että se ei tuonne lähde. Mutta joka tapauksessa Siveliuksen yritys päättyy tuohon. Hän liuuttelee auton alas. Näin sieltä Jörgen Paulsen painautuu tuonne ylös, mutta ilmeisesti ainakin minun tulkinnan näkemyksen mukaan tuo ylempi viimeinen portti, sitä kosketettiin ainakin kahdella renkaalla.
nätisti sieltä kurvataan. Jetil Jonsen kyllä vahvistaa vaan noilla näytöksillä otteitaan tämänkin päivän kilpailun voitosta. Ja se laulu loppuu siihen, täysiä pisteitä tuolta ei tule mitenkään. Siitä loikasta Reinersson kaivattaa ton The Animalin kiinni. Hän oli viimeinen auto tällä pätkällä. Seuraavaksi siirrymme sitten tuonne 5 ja 6 pätkille, jotka sijaitsevat suurin piirtein keskivaiheella tätä monttualuetta. Pieni hetki menee tuohon koko tiimin ja organisaation siirtymiseen.